Joo, kyllä tästäkin pelistä vaikea saatiin ja kyllähän se toi tuska kasvaa, kun me ei pystytä viimeistelemään ja sitten rupeaa pikkusen viisikot leviämään ja tietysti vastaan, joka sitkeä ja taistelee, niin kyllä siitä vaikeaa saadaan ja tietysti sekin, että tässä kuitenkin pelataan pisteistä tärkeistä asioista, niin sekin näkyy kyllä. No edelleen me nelosketju on hyvä ja raikas, että se selviää, mutta tietysti se, että siinä on niin paljon matkaa vielä, että yeah, we're so close today to make some points, but the first period we do too many penalties, we lose a goal in 5-on-3. We didn't create too many opportunities to score. But step by step we get better and better, and the third period was really, really good. We score for 1-1 and it's pity. Yeah, the games were quite tight, but they're better, yeah. They are much more skilled than we, but we do everything what we can to do best. And I don't think that's all. Okay, thank you.